Tervetuloa Finstory-kanavalle. Tänään meillä on poikkeuksellisen kiinnostava aihe, kun pureudumme syvälle salaliittoteorioiden maailmaan Estonian traagisen uppoamisen ympärillä vuonna 1994. Estonian uppoaminen on yksi merenkulun historian synkimmistä hetkistä, ja virallinen tutkimusraportti on tarjonnut selkeän kuvan tapahtumista. Kuitenkin internet ja erilaiset spekulaatiot ovat tarjonneet aivan uudenlaisia ja mielenkiintoisia näkökulmia tapahtumien kulkuun. Tässä videossa pureudumme muutamiin kiinnostavimpiin salaliittoteorioihin ja tarkastelemme niiden taustalla olevia argumentteja. Ensimmäinen ja yksi tunnetuimmista teorioista on väite, että Estonia upotettiin räjähdyksellä. Tämä teoria sai alkunsa amerikkalaisrahoitteisen sukellusryhmän väitteistä, joiden mukaan he olisivat havainneet suuria vaurioita laivan kyljessä, jotka viittasivat räjähdyksen aiheuttamiin vaurioihin. Virallinen onnettomuuskomission raportti kuitenkin kiistää tämän, sillä heidän sukeltajiensa kuvamateriaalista ei löytynyt merkkejä räjähdyksen aiheuttamista vaurioista. Lisäksi pelastuneet matkustajat eivät ole raportoineet kuulleensa tai nähneensä mitään viitteitä räjähdyksestä, mikä lisää epäilyksiä tämän teorian uskottavuudesta. Toinen mielenkiintoinen teoria ehdottaa, että joku matkustajista tai laivan miehistöstä olisi tahallaan avannut keulan lukituksen mahdollisesti salakuljettaakseen kiellettyä lastia. Tämä teoria perustuu siihen, että keulaportin kiinnikkeet olivat murtuneet voimakkaan rasituksen seurauksena, mutta virallinen raportti viittaa siihen, että tämä oli seurausta aluksen heikosta tilasta ja merenkäynnin aiheuttamasta stressistä. Vaikka tämä teoria tarjoaa kiehtovan kertomuksen mahdollisesta rikollisesta toiminnasta, viranomaisten tutkimukset eivät ole löytäneet vahvistavia todisteita tämän tapahtuman puolesta. Kolmas teoria ottaa vielä askeleen syvemmälle, väittäen, että Venäjän sotilastiedustelupalvelu GRU olisi upottanut Estonian. Tämän teorian mukaan Estonia kuljetti salaa entisen Neuvostoliiton aseistusta tai muuta arkaluonteisia materiaalia, ja se haluttiin eliminoida ennen kuin se päätyisi länsivaltojen käsiin. Tämä teoria on saanut tukea spekulaatioista, että alus upotettiin räjähteiden avulla. Kuitenkin viranomaisten tutkimukset ja raportit ovat kiistäneet tämän teorian, sillä niiden mukaan aluksella ei ollut kyseisiä lasteja eikä mitään merkkejä ulkopuolisesta väliintulosta. Neljäs teoria liittyy mafiaan ja mahdolliseen kiristykseen, jossa väitetään, että Venäjän mafia olisi uhannut tai kiristänyt Estline-yhtiötä. Tämän teorian mukaan Estoniaan tuotiin pommeja tai muuta tuhoa aiheuttavia välineitä, joilla pyrittiin painostamaan yhtiötä. Viranomaisten mukaan tämä teoria ei ole saanut vahvistusta, eikä todisteita räjähdyksistä tai kiristyksistä ole löydetty. Viides teoria tuo mukaan ruotsalaiset poliisit, jotka olivat laivalla, ja spekuloidaan heidän yhteydestään Olof Palmen murhan tutkintaan. Vaikka laivalla oli poliiseja seminaarimatkan merkeissä, ei ole löydetty vakuuttavia todisteita siitä, että he olisivat olleet osallisina murhatutkinnassa tai että heidän uhrautumisensa liittyisi suoraan Estoniaan. Tämä teoria on saanut tukea erityisesti internetin spekulaatioiden ja huhujen kautta, mutta viralliset lähteet eivät tue tätä väitettä. Viides teoria tuo mukaan ruotsalaiset poliisit, jotka olivat laivalla, ja spekuloidaan heidän yhteydestään Olof Palmen murhan tutkintaan. Vaikka laivalla oli poliiseja seminaarimatkan merkeissä, ei ole löydetty vakuuttavia todisteita siitä, että he olisivat olleet osallisina murhatutkinnassa tai että heidän uhrautumisensa liittyisi suoraan Estoniaan. Tämä teoria on saanut tukea erityisesti internetin spekulaatioiden ja huhujen kautta, mutta viralliset lähteet eivät tue tätä väitettä.
Viimeinen teoria, jonka journalisti Drew Wilson on esittänyt, ehdottaa, että Estonia olisi voinut törmätä salaa sukellusveneeseen, mikä olisi aiheuttanut aluksen nopean uppoamisen. Tämä teoria perustuu väitteeseen, että aluksen pohjasta löytyi varhaisessa vaiheessa vettä, mikä viittaisi aukkoon, jota viralliset tutkimukset eivät ole vahvistaneet. Wilsonin spekulaatiot ovat herättäneet keskustelua, mutta ilman konkreettisia todisteita tämä teoria jää pelkästään spekulaatioksi. Estonian uppoaminen on tragedia, joka on jättänyt jälkeensä monia kysymyksiä ja salaliittoteorioita. Vaikka spekulaatiot tarjoavat mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia tapahtumiin, virallinen tutkimusraportti ja viranomaisten tutkimukset tarjoavat parhaan saatavilla olevan tiedon siitä, mitä todennäköisesti tapahtui. On tärkeää erottaa faktat spekulaatioista ja keskittyä tutkittuihin tosiasioihin, kun yritetään ymmärtää tätä surullista tapahtumaa. Kiitos, että katsoit tämän syvällisen katsauksen Estonian uppoamiseen liittyviin salaliittoteorioihin. Mitä mieltä sinä olet? Onko sinulla oma teoria tai näkemys, jota haluaisit jakaa? Jätä kommentti alle ja tilaa kanava saadaksesi lisää mielenkiintoista sisältöä.